Yeah. Good luck. We put our hands here. Yes. Whoa. Yes, let's go. Kaikki löytävät oman paikan. Ihanaa, kun voidaan pikkuja aloittaa. Kuuluu. Kuuluu aika heikosti, niin kuin tähän näin. Joo, ei meinaa kuuluu tämmöisiä. Ota se toinen. Tesli. Oikeastaan mulla on pakko. No, mutta teidän on tärkeämpi kuulla ensipäin, niin me yritetään puhutaan sen jotain. Se kuuluisi, kun se tosi selvää. Tälleen. Joo. Oletko sä valmiita? ollaan katteeni. Ei kuulu. Lähdetään ekaan kysymykseen. So first question. Mikä on nimesi? Mitä testiä haet? Miksi? Mistä oppusta olet? Mikä on roolisi siellä tällä hetkellä? Ja 1 minuutin aikaa. So the first question. What is your name? What role are you running for and why? Which student union are you from? And what is your role in the student union at the moment? That's 1 minute. Moikka kaikille, mä oon Laura Laakso, mä kuulun opiskelijakunta Kaakosta, jossa mä oon tänä vuonna hallituksen puheenjohtaja. Ja mä haen liittoon varapuheenjohtajaksi ja oon käytettävissä myös hallituksen jäseneksi. Mä oon pyörinyt tässä nyt muutaman vuoden oppukentällä ja tää on sytyttänyt musta semmoista edunvalvonnan tekemisen paloa ja mä haluaisin jatkaa sitä vielä tuolla liiton puolella. Ja koen, että siihen olisi edellytyksiä. Mä oon tehnyt pitkään töitä esimerkiksi YTH:ssa ja sosiaalipolitiikan saralla, ja ne on niitä asioita, mitä haluaisin myös liitossa sitten edistää eteenpäin. Mä oon tosiaan Justus Kalliokoski, oon Metkan hallituksen puheenjohtaja tänä vuonna ja haen Samokin hallituksen puheenjohtajaksi, mutta olen käytettävissä myös hallituksen jäseneksi. Mä Samokkiin haen, koska mä oon tässä jo 4 vuotta päässyt tekemään opiskelun edestä työtä ja mulla on vahva halu sitä edelleen jatkaa ja tuoda mun osaamista myös sitten uudelle tasolle. Joo, mä oon tosiaan Senni Suntola, mä oon opiskelijakunnan Humakon hallituksen puheenjohtajana toiminut tänä vuonna ja haen Samokin hallituksen jäseneksi. Ja Samokkin haen sen takia, että se työ, mitä on edunvalvonnan eteen, opiskelijoiden edunvalvonnan eteen tehnyt, niin on ollut hyvin merkityksellistä ja haluan sitä jatkaa Samokissa. Ja etenkin sitten ajaa opiskelijoiden oikeutta opiskella ja ajaa laadukasta koulutusta. No niin, tervehdys kaikille. Nimeni on Jimi Oosi. Tulen Vaasan ammattikorkeakoulun opiskelijakunta Vamokista ja olen toiminut siellä tänä vuonna hallituksen puheenjohtajana. Haen Samokin hallituksen varapuheenjohtajan pestiä sekä olen käytettävissä hallituksen jäseneksi. Minua hirveästi kiinnostaa YTHS, sosiaalipolitiikka, tämä sukupolvipolitiikka ja myös kokoilu- ja EU-toiminnot ovat mielenkiintoja. Kyllä. No niin, heippa vaan kaikille. Tosiaan Savolan Suvi olen, tulen tuolta Satakunnan ammattikorkeakoulusta eli opiskelijakunta Sammakosta ja siellä mä toimin hallituksen varapuheenjohtajana tänä vuonna. Sitä ennen on ollut tuolla ainejärjestöpuolella, kertoisin siellä olemaan noin 3,5 vuotta ja siellä tuli vähän kaikenlaisia testejä kokeiltua. Tosiaan haen Samokkiin ensisijaisesti varapuheenjohtajan rooliin, mutta olen kyllä myös käytettävissä hallituksen jäseneksi. Siellä saralla minua kiinnostaa eniten viestinnälliset asiat, kansainväliset opiskelijat sekä EU-vaikuttaminen. Moi kaikille, olen Teoblumen, olen Helga, I come from Helga, I'm this year's chair of the Covelco. I'm hoping to be a board member for Samok of 2026 and I'm particularly interested in international affairs, international students and European affairs. And I'm applying for a board member position because I know that I do not speak Finnish enough to be vice chair or chair. And yes, kiitos kaikille. Moikka, mä oon Annu Suvilehto, mä tuun tuolta opiskelijakunta Jankosta Jyväskylästä nyt 3 vuotta toiminnassa mukana tänä vuonna edustajiston puheenjohtajana. Hain Samokkiin hallituksen jäseneksi, kiinnostaa erityisesti KK- ja KV-asiat.
haen, koska mulla on vielä tosi paljon annettavaa tälle kentälle ja on valmistumassa, niin opiskelijakunnalle ei ole sitä mulle enää tarjota, joten lähdin kokeilemaan siipiäni myös näin valtakunnallisella tasolla. Moikka kaikille, mä oon Maija Helena ja olen tuolta Tampereelta opiskelijakunta Tamkosta, jossa on toiminut tänä vuonna hallituksen varapuheenjohtajana sekä sitä kautta myös opiskelijatampereen puheenjohtajana sekä viime vuonna ainekerhossa myös tapahtuma-vastaavana. Ihan ensi vuodelle Samokin puheenjohtajaksi, koska minua kiinnostaa valtakunnallinen vaikuttaminen ja minulla on syttynyt erityisesti tänä vuonna vahva palo tuohon opiskelijapolitiikkaan kohtaan ja myös se niin kuin lobbaamistyö kiinnostaa hyvin vahvasti. Tiimityötä. Joo, kiitos vaan kaikille. Osa teistä vastasikin vähän tähän jo, mutta oletko valmis johonkin muuhun rooliin kuin ensisijaisesti hakemaasi? Mikä muu vastuualue kiinnostaa? Some of you already commented on this, but are you ready to run for other roles than your first choice of roles? And what other responsibilities are you interested in? 1 minute, 1 minuutti. Yes. Tosiaan puheenjohtajaksi on ensisijaisesti, mutta olen käytettävissä kiinnostunut myös hallituksen jäsenen paikasta. Siellä on vaikka kiinnostaa sitten ehkä tämä niin sosiaalipolitiikan puoli, ja sitten ihan myös tämä EU-vaikuttaminen ja esimerkiksi varainhankinta. Ne on sellaisia, mitä on taas jonkin verran päässyt tekemään ja vähän katsomaan sivusta, niin olisi intoa ja kiinnostusta niihin sitten päästä myös syventymään ja niiden edestä tekemään töitä. Joo. Ensisijaisesti minua kiinnostaa koulutuspolitiikka, mutta myös tuo sosiaalipolitiikan puoli kiinnostaa kyllä, etenkin opiskelijahyvinvointi on minulle sellainen hyvin tärkeä asia, johon tulee panostaa. Ja toki siis koulutuspolitiikan puolelta etenkin sit se laadun varmistaminen ja rahoitus on sellaisia, mitä kiinnostaa. Joo, että jos en varapuheenjohtajaksi pääse, niin olen sitten myös käytettävissä hallituksen jäseneksi, ja jos sosiaalipolitiikkaa ensin saa, niin sen lisäksi, että opiskelijoilla on tosi tärkeää, että löytyy se katto pään päältä ja terveydenhuoltoa, niin kyllä se koulutuksen laatu ja myös niin kuin kaikki nämä vaihto, KV-opiskelijat ja tällaiset asiat on myös todella läheltä sydäntä tätä kokonaisuutta, niin kyllä olen aika lailla kaikkeen valmis. Joo, tosiaan varapuheenjohtajan rooli on ensisijainen valintani, mutta ehdottomasti käytettävissä myös hallitukseen. Olen sanonut, että kiinnostaa viestintä sekä EU-asiat ja KV-opiskelijat, mutta eipä sieltä listalta ihan hirveästi sellaista asiaa löydy, mikä ei itseäni kiinnostaisi. Eli valmis laittamaan kädet likoon joka tapauksessa opiskelijoiden hyvinvoinnin puolesta. As I stated before, my only hope is to become a board member, and yeah, that's about it. Beside all things international, so to say, I'm also very interested in healthcare because it's something I had to face myself. It's hard to get healthcare when you're an international student, and housing because that's going to be an important topic for the years to come, and we should tackle it as fast as possible. Thank you. Joo, koulutuspolitiikan lisäksi minua kiinnostaa myös sosiaalipolitiikkaa, mutta kuten Suvikin sanoi, oikeastaan mikä tahansa rooli myös kiinnostaa, kuten toissijaisesti se sosiaalipolitiikka. Me haen ainoastaan puheenjohtajaksi, koska koen, että omat kompetenssit ja kiinnostus on suurinta siihen testiin, että olen tänä vuonna saanut hyvän kuvan hallinnollisista hommista sekä sitten erilaisista tiimissä toimimisesta ja se valtakunnallinen edunvalvontatyö ja lobbaaminen on kaikkein lähellä sitä omaa sydäntä, niin koen, että se on se paikka, missä itse osaisin loistaa parhaiten. Joo, tosiaan jos ei sieltä itselle sitä PPI-paikkaa aukene, niin olen siitä soposta kiinnostunut, mutta olen totta kai valmis vastaanottamaan sekä minkä tahansa muun vastuualue, mikä sieltä liitosta sitten meikäläiselle löytyy, että olen siihen ihan henkisesti ja tiedon hankinnalla myös valmistunut koko puolelta. Ehkä kiinnostaa myös, kuten monia muitakin, niin se laadun varmistaminen siinä koulutuksessa, koska se on semmoinen jatkuva aihe, mikä on koko ajan tapetilla. Ja KV-puolelta sitten EU-vaikuttaminen on semmoinen, mikä kiinnostaa ehkä itseä
itseä niistä eniten. Ja enemmän haluaisin saada näkyvyyttä siihen KV-päätöksentekoon ja nimenomaan siihen, että esimerkiksi kentällä ihmiset tietäisivät, mitä meidän EU-päätöksenteossa tapahtuu. Kiitos. Seuraava kysymys on, että nimeä yksi vahvuutesi Samokin hallituksessa. So name one of your strengths in Samok's board. 30 sekuntia. 30 seconds. Yksi vahvuus siihen, että Samokin hallituksessa työskentelyyn on ehdottomasti tiimityötaidot. Koen, että olen parhaimmillani tiimissä ja tulen hyvin erilaisten ihmisten kanssa toimeen ja olen helposti lähestyttävä henkilö. Sanoisin, että minun oma vahvuuteni on sovitteluus. Itseä kiinnostaa tosi paljon ihmisten mielipiteet, tykkään niitä kuunnella ja erityisesti niiden henkilöiden, joiden kanssa olen eri mieltä asioista. Näin aikoina mielestäni meidän kannattaa just käydä keskustelua erityisesti niiden ihmisten kanssa, jotka ajattelee asioista eri tavalla ja vielä on tärkeää ymmärtää, minkä takia he ajattelevat näin. Se rikastuttaa meidän omaa ajattelua, saattaa vahvistaa sitä meidän omaa mielipidettä ja se pystyy myös antaa semmoisen hyvän keskustelun yhteyden vastakkainasettelun sijasta, että pystytään sitten käydä lisää hyviä keskusteluja. Mä lukeisin mun yhdeksi vahvuudeksi ehdottomasti avoimuuden. Mä tykkään siitä, että keskustelu on avointa. Mä tykkään siitä, että prosessit pidetään avoimena ja pidän siitä itsekin kiinni, että kun tehdään jotain, puhutaan jostain, niin puhutaan oikeasti asioista siitä, miten ne on, ettei kellään ole sellainen tunne, että asiasta salaillaan jotain, asiaa ei ole selkeää tai asiaa ei ymmärretä. Kiitos. I would say that my biggest strength is my experience, because I'm an international student myself. I know what it's like to be one. I know how it feels to not be represented. I know how it feels to not have your issues and constant hurt. I've been working with them for 1.5 years now. I've been working with European Affairs also for about 1 year now. So definitely my experience. I know what it's like to be one because big news, I am one. Ehdottomasti mun työmotivaatio, mun moraali ei anna periksi sitä, että mä lähden tekemään jotain vähän silleen puolivillaisesti. Ja varmasti myös, jos tekisin hommat vähän huonosti, niin en olisi saanut olla myöskään opiskelijakunnassa jo 3 vuotta. Mun ykkösvahvuus on rohkeus. Mä oon vähän semmoinen go big or go tyyppinen ihminen, että me koen, että mulla on niinku uskallusta ottaa myös niistä vaikeista asioista koppia, käydä niitä vaikeita keskusteluita ja me tykkään enemmän siitä ajattelutavasta, että lähestytään mieluummin sen niinku rohkeuden ja sen niinku mahdollisuuksien kautta, kuin sit sieltä niinku pelon kautta. Mä nostaisin sen, että mä tuun tosi hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa, myös sen kanssa, joiden kanssa ei välttämättä ole samaa mieltä. Kimi tuossa vähän luki samanlaisia ajatuksia itsestään, mutta mun kanssa on myös todella helppo tulla sitten toisinpäin toimeen, kun mä tekee sen, mitä on sovittu ja on ystävällinen kaikille. Niin näkisin tämän ehkä semmoisena kaikkein suurimpana vahvuutena, että pystyy käymään keskustelua ja työskennellä kaikkien kanssa. Yes. Mä nostaisin mun vahvuuteen sen monipuolisuuden. Eli tässä on monta vuotta tehty hyvin erilaisissa rooleissa ja eri paikoissa ja kaikista on selvitty ihan kiitettävästi jopa, että on oppinut, että pystyy tosi monen asiaan ja se mä koen, että on mun vahvuus. Kiitos. Nytkö kuuluu? Joo. Minkä pitäisi olla kaikista tärkein teema opiskelijoiden eduskuntavaalikampanjassa? What should be the most important theme in students' parliamentary election campaign? 1 minuutti, 1 minute. Yes. Varmaan mielestäni niin kun ajatellaan niin kun opiskelijan, korkeakoulun ja ympäröivän yhteiskunnan niin kun kannalta tärkein kohta mielestäni on se asuminen. Siinä mielessä, että yksilön on tosi vaikea kiinnittyä niihin korkeakouluopintoihin, mikä hänellä tällaista ei ole. Se luo turvattomuutta, se luo sekaannusta korkeakoululle, kun siellä ihmiset yrittää ehkä nukkua siellä koulun nurkissa tai jonkun muiden nurkissa.
Se estää kouluja kasvamasta, se estää alueellista kehitystä, kiinnittymistä siihen alueelle, että se vaikka toimeentulon lisäksi niin yksi niin mielestäni keskeisimpiä teemoja sitten tällaisessa valtakunnallisessa politiikassa. Joo, mennään vähän samalle puolelle, eli tänne rahapuolelle, eli tämä toimeentulon tasaaminen. Opiskelijoiden toimeentulotilanne ei ole tällä hetkellä missään nimessä hyvä, ei sillä, että se olisi joskus ollut mikään kauhean hulppeakaan, mutta mennään tosi kovaa alaspäin tilanteessa. Ja tämä lainapainotteisuus, mikä tällä hetkellä on opiskelijoiden toimeentulossa, ei ole pitkällä tähtäimellä mikään ratkaisu, se on väliaikaistilanne toivottavasti, ja siihen asiaan tarvitsee oikeasti saada selkeyttä. Ja opiskelijat ei saa olla taloudellisessa ahdingossa, se ei ole reilua opiskelijoille, jotka oikeasti tekee töitä siellä koulussa, oppii asioita ja oikeasti heidän pitäisi saada käyttää se aika siihen laadukkaan koulutuksen saamiseen. I also agree with Yemi that housing is going to be a problem in the near future that should be addressed very soon. We can think of region like Vasa, like Oulu, like Rovaniemi, where this is going to become a vital emergency, if I can even say it like this, in the years to come. So that should be addressed. Myself as an international student, of course, the inclusion and the acceptance of non-EU and EEA citizens coming to Finland is also going to be important, because we've seen that the government does kind of everything it can to deter people from coming here, despite constantly saying that they want people to come here. Fun. And finally, obviously, the financial situation of students is degrading year and year and year. It has degraded by 10% over the last decade, and nothing has been done to change that, and that is a problem. Please. Tällä hetkellä opiskelijoita vaivaa todella krooninen harjoittelupaikkapuute. Esimerkiksi itsekin suoritan harjoittelua vähän sille harmaalla alueella, en ole päässyt alan hommiin, niin teen sitä opiskelijakunnassa. Niin se on, ja sitä kautta, kun ei saa harjoittelupaikkoja, ei valmistuta ajallaan, opintolainan hyvitys painaa päälle, sitä kautta tulee se taloudellinen ahdinko, niin harjoittelupaikat on kyllä yksi semmoinen, mitä opiskelijoille, ja sitä kautta myös työllistymismahdollisuudet. Tulevaisuus ei näytä tällä hetkellä hirveän valoisalta meille, mutta tässä se muuttuu vielä valoisammaksi. Me yhdyn tähän Suvin kantaan, eli tämä opiskelijoiden toimeentulo nyt on semmoinen aktiivinen hätätila, johon olisi löydettävä kyllä ratkaisuja, että se ei voi mennä niin, että opiskelijoita ongellaan joko sinne työelämään tai velkaantumisen piiriin. Että se opiskelu kuuluu olla opiskelijoiden pääosainen työ, ja se myös auttaa siinä esimerkiksi mainitsemassa asumiskriisissä, että jos sulla on niin toimeentulo parempi, niin kyllä se niin asumisen tilanne myös on helpompi sitä kautta. Ja se myös näkyy tällä hetkellä ihan noissa ruokajonoissa kuitenkin se hätä ja se, että opiskelijoita venytetään, he joutuu käymään töissä ja muuta, niin kyllä se syö ihan samalla tavalla sit myös yhteisöllisyydestä, siitä miten paljon voidaan lähteä järjestötoimintaan ja muuhun, joka on sit valtavan iso osa sitä yleistä hyvinvointia myös ja yhteisöllisyyttä. Piiri pyörii. Kyllä mä myös ehkä nostaisin sen opiskelijoiden toimeentulon. Näin myös, että se on semmoinen aika hyvä kärki tämmöiseen vaalivaikuttamiseen. AMK-opiskelijoiden arvostus voisi olla toinen, koen, että tämä on ehkä maanläheisempi tämmöisessä vaalivaikuttamisessa. Ja esimerkiksi se, että asumislisä sidottaisiin sinne kansaneläkeindeksiin, tekisi tosi paljon meille lisää hyvinvointia. Ja se siis, kuten täällä nousikin esiin, niin eihän meidän yhteiskunta pyöri ilman meidän opiskelijoita, ja mitä tapahtuu, jos meidän opiskelijat ei ehdi opiskella, jos he käy töistä ja he ei saa harkkapaikkoja. Meillä on niin valtavia ongelmia tämän toimeentulon kanssa opiskelijoiden saralla, että tähän on tehtävä päätöksiä, jotka oikeasti helpottaa tätä tilannetta. Itse voisin nostaa AMK-rahoituksen. Se on sellainen asia, mistä koko ajan tuntuu leikkaavan, eikä se kasva samasta laissa kuin opiskelijamäärät. Eli haetaan lisää opiskelijoita, mutta rahoitus ei kasva, niin sitten esimerkiksi opetuksen laatu sitten tippuu, kun ei pystytä samanlaista ohjaamista toteuttamaan opiskelijoille. Ja sitten kun ei ole tutkinnot yhtä laadukkaita, niin sitten myös työelämän ihmisten taso laskee, niin pitää siitä myös pitää huolta, että sen opetuksen taso pystyy hyvänlaatuisena. Joo, mä nostan tässä ehkä miettien juuri tulevia vaaleja, niin
tässä 2-7 vuoden vaaleja, niin AMK-opintojen arvostuksen. Se kiinnittyy aika läheisesti myöskin siihen, että se kehittää sitä rahoitusta, mitä enemmän arvostusta sillä korkeakoulututkinnolla, AMK-korkeakoulututkinnolla on. Ja sitten kun sitä rahoitusta saadaan parempaan tasoon, niin sitten myöskin koulutuksen laatu siitä paranee. Okei. Joo. Koulutuksen laatu siitä paranee ja voidaan siitä sitten lähteä siitä kokonaismääräistä rahoitusta parantaa. Kiitos. Seuraavaksi siirrytään ryhmäkeskusteluun. Tarkoittaen siis sitä, että te saatte aiheen ja yhteisen ajan ja saatte sitten keskenään jakaa puheenvuoroja. So next we have the group discussion, meaning you have a topic and time for all of you together, and you can divide the speech and everything together without us. So ensimmäinen aihe on, että miten SAMOK voisi parantaa tukea ja näkyvyyttään opiskelijakunnille. So the first topic is how would SAMOK improve its support and visibility to student unions. Ja aikaa teillä on yhdessä 3 minuuttia. So you have together 3 minutes. Siis mä oon kokenut SAMOKin tuen tälle vuodelle mielestäni oikein mainioksi. And I have felt that the support that SAMOK has given to the student union has been pretty great. And I don't have the straight answer to what could be improved. That is the weak point of this thing. One thing that easily comes to my mind when regarding this is the fact that the communication of SAMOK should be more easily accessible to everyone, because the topics that are addressed are not common knowledge. Not everyone can know about it, and we shouldn't expect everyone to know about social politics, solving crises and everything, especially students. And also we should be careful to also to boost the support. We should make communication that is targeted towards the beginning. For example, the Swedish-speaking unions don't have the same problems and same needs that the Finnish union does. The national students do not have, so it also needs to have a focus on this to improve the inclusivity and therefore the support of our members. Joo, ja tuohon selkeäntäisin lisää vielä sen verran, että sen tuki, mitä on saatavilla, niin siitä pitäisi olla tosi selkeä linja, että miten sitä ilmaistaan, että opiskelijakunnat oikeasti ymmärtää, että mitä tukea on saatavilla, miten sitä haetaan ja keltä sitä haetaan. So it should be clear what kind of support there is, where to get it from, who to contact, and why and when. Joo, mä näen myös sen saavutettavan viestinnän sellaisena asiana, joka on tosi tärkeä, että se viestintä on myös, kuulostaa kamalta sanoa, mutta myös esimerkiksi riviopiskelijoille sellaista saavutettavaa ymmärtää, mitä SAMOK tekee. Ja toinen asia, minkä mä ehkä nostan pöydälle, mikä mun mielestä, mitä voi kehittää, on kummiopiskelijatoiminta. Se on sellainen hyvin potentiaalinen ja ainakin oma kokemus siitä, että se on toiminut hyvin mutta sitä voi aina kehittää. No aika paljon se, onhan joku vielä joo, että kaikkea tietenkin pystyy kehittämään aina eteenpäin, vaikka tekee kummitoimista strukturoidumpaa tai mitä tahansa, mutta myös sitä apua on saatavilla, jos sitä vaan osaa etsiä. Että hyvin paljon se myös siitä kiinni, että toimijat itse selvittää, millaista apua on saatavilla. Että se on hieman vastavuoroista myös. Käytetään vaan ensin siellä ja tuossa tänne. Joo. Tuossa on tosi hyviä pointteja, mutta mun mielestä ehkä toi näkyy se SAMOKin arkipäivä myös siellä opiskelijakuntien arjessa, että ne tuon tietoisia, että mitä tuolla arkipäivässä tapahtuu ja esimerkiksi mitä on käyty loppaamassa näissä päättäjätapaamisissa selkeämmin. Haluaisin nostaa esiin myös sen, että meidän kaikkien oppujen on otettava itse vastuuta siitä, että tarjotaan sitä liittoperehdytystä kaikille, jotka tulee meidän hallitukseen ja edustajistoon meille toimijoiksi, että he tietää, mikä SAMOK on ja mitä täällä tehdään ja mitä liitto tekee meidän oppujen ja myös opiskelijoiden eteen, koska me ei olla täällä sitä varten. Ehkä paremmin koordinoidaan ne kaikki. Tehdään silleen, nostetaan käsi ylös, jos tarvitsee puheenvuorosta. Joo, kiitoksia vaan. Seuraavaksi, mitä konkreettisia toimia SAMOK voisi tehdä opiskelijoiden yhdenvertaisuuden edistämiseksi? What concrete actions could SAMOK take to better students' equality? 3 minutes, 3 minuuttia ja ryhmässä jatkamme.
lähteekö aikaisemmin puhumaan? Samok edustaa niin monta eri opiskelijaa, niin meidän on tärkeää, että me saadaan sinne hallitukseenkin tosi monista eri opiskelijakunnasta porukkaa, että me osataan myös edustaa kaikkia. Meillä on tosi paljon korkeakouluja, jotka toimii pääsääntöisesti verkossa. Meillä on monella eri kampuksella, meillä on pieniä, meillä on ruotsinkielisiä. Niin mun mielestä olisi tärkeää, että me saadaan sinne Samokin hallitukseen porukkaa laajasti eri opiskelijakunnista, joten me saadaan sitä kautta kuultua konkreettisesti niiltä opiskelijakunnilta niitä kommentteja. Joo, ja tähän lisäkseni ja osin edellisenkin kohtaan niin nostaisin verkostoja ja myös koulutuksia, että ne on myös todella tärkeä osa liiton toimintaa, että niillä verkostotapaamisilla niin se, että oikeasti päästään niin tapaamaan toisemme, jakaa niitä ajatuksia, kuulee erilaisia kantaa mielipiteitä, niin sillä saadaan tosi hyvin sitä niin kuin monipuolisuutta ja opitaan myös sitä, niin kuin, että miten eri puolilla tehdään, niin saadaan ehkä kaikkein lajiten sitä. Ja sen lisäksi mun mielestä niin liiton tarjoamat koulutukset aiheesta, monenlaisista eri aiheista ja erityisesti ehkä mitkä on sen hetkiset tarpeet, niin auttaa myös tässä. Annan tosi paljon arvoa sille, että Samokissa liitotasolla oikeasti ymmärretään se, että opiskelijat on monimuotoisia, opiskelijakunnat on kaikki erilaisia, ja siinä kohtaa, jos on sellainen tilanne, että liittohallituksessa ollaan vaikka samankaltaisista oppuista, niin sitten oikeasti konsultoidaan niitä oppuja, missä toimitaan eri lailla, tehdään eri lailla, mitkä on erilaisia vaikka rakenteellisesti, niin oikeasti ymmärretään se, mitä se sitten on. Yeah, I think that SAMOK and other student unions need to make a culture. The universities, they are much older than us. We are like younglings in this field. So that means that many ministers and etc. are from the university field, which means that we need to wait and keep up until we have more people in politics from applied sciences. Yes, näin tietysti apuvälineen tekniikka on nostaa esteettömyyden ja saavutettavuuden, että kuinka se on tärkeää, että kaikkien on mahdollista päästä ja saavuttaa kaikki mahdollinen tieto, mutta pitää varmistaa, että varsinkin tieto, mitä tässä tapauksessa on saavutettavaa. Huomaatteko, kuinka me tehdään täällä sanotonta viestintää koko ajan? Mä arvostan erittäin suuresti Samokin verkostoja ja sitä, että siellä pystyy tuoda äänensä kuuluviin. Joo, mä näen sen Samokin jäsenistön moninaisuuden rikkautena ja koen, että näin itse pienestä oppuista tulleena niin on tärkeää kuunnella kaikkia oppuja tasavertaisesti. Also making sure that everything is accessible in all languages, because it's a basic of it. Like for example, the discussion is must be held in Finnish, so I understand like 10% of it, despite that I'm candidate, I think. English and not Finnish. Okay. Seuraavaksi mennään yksilöhaastatteluihin. So next we have solo interviews. Tuota järjestyksessä ensin Justus, Helena, Laura, Jini, Suvi, Teo, Senja ja Annu. So that was the order where you are. Eli Justus voi jäädä tähän ja kaikki muut lähtee seuraamaan Julia. So Justus can stay and everyone else can follow Julia. Jamie. You will be taken care of, no worries. Thank you. Do I follow? Yes, we do. Annetaan heille hetki siirtyä pois tilasta. Nyt meni ainakin joku ovi kiinni, niin mä luotan, että on nyt pois. Ensimmäinen kysymys on, että mikä on mielestäsi Samokin kaikista tärkein tehtävä? Ja 1 minuutti. Joo, mun mielestä Samokin kaikista tärkein tehtävä on tehdä se valtakunnallinen vaikuttaminen Suomessa pääasiassa, ettei opiskelijakuntien tarvitse käyttää siihen omia resurssejaan. Se on se ensimmäinen palvelu, mikä niin opiskelijakunnat saa Samokilta. Mä näin koen sen, että meidän ei niin yksittäisen opiskelijakuntien tarvitse olla tuolla tapaamassa eduskuntatason päättäjiä, kun Samok käy jo meidän puolesta edustamassa. Niin tämä on se, koen, että on Samokin se niin tärkein tehtävä. Kiitos.
Minkälaista kokemusta sinulla on strategisesta johtamisesta ja talousjohtamisesta? No, on meillä myös Metrossa ihan käytössä strategia monin kaikkien muillakin, ja se on meillä tänä vuonna ollut nyt uusi, niin sitä on päästy pikkuhiljaa käynnistelemään, ja eli se on meidän määräävät linjat, minkä perusteella meidän täytyy kaikki meidän niin kuin, päätökset tehdä, ja talousjohtamista toiminnanjohtajana ensin hoitaa sen pääasiassa, mutta esimerkiksi kesällä pääsin sijaistamaan toiminnanjohtajaa, ja en pelkää seurata ja katsoa talousarvioita esimerkiksi. Mitä toivot puheenjohtajana hallituksen jäseniltä? Ja 1 minuutti. Joo, puheenjohtajana minulla olisi tärkeää, että voisin luottaa mun hallitukseen, että jos on sovittu asioita, niin pystyn luottamaan, että ne hoitavat asian, ja myös tarvittaessa pystyn luottamaan, että he tulevat minun puhumaan, jos joku on liialta tuntuu esimerkiksi, ja että meidän välinen kommunikaatio on tosi avointa, ja pystyy ihan oikeasti minulle sitten tulla myös juttelemaan. No, mitkä asiat aiheuttaa stressiä sulle ja miten sä toimit paineen alla? Ehkä stressiä mulle laittaa sellaiset niin ehkä yllättävät tilanteet, mutta on niistäkin opittu selviämään. Ja kyllä mä koen, että lopulta minä olen näitä painettuneita timantteja, mutta hyvällä valmistautuminen tietysti saa vielä paremmin hiotun timantin sitten luotua. Et pystyn kyllä hyvin suojautumaan ja ollut paineistetussa tilanteessa ja olen selvinnyt. Could you describe your language skills? Yeah, so Finnish is my main language, but I can speak English, and I come from Vaasa, so I can understand Swedish, but the speaking part is pretty not so good. But I can get better, and when I start using it, it gets really better. I have, for example, used Swedish and English a lot at work. My previous life. Tack. Du är tillsammans ordförande och du är på samma evenemang. Kan du presentera dig själv? Ja, så jag heter Justus och jag är samma ordförande. Ja. Tack så mycket. Kiitos Justus. Tänään kivasti keskellä piinopenkki. Tervetuloa piinopenkkiin. Eli seuraavana meillä on Helena. Helena, mikä on mielestäsi Samokin kaikista tärkein tehtävä? Ja 1 minuutti. Kyllähän Samokin tärkein tehtävä on se valtakunnallinen edunvalvonta, eli se lobbaaminen ja se niin kuin asioiden edistäminen opiskelijoiden hyvinvoinnin edistämiseksi, niin kyllä se on tärkein. Minkälaista kokemusta sinulla on strategisesta johtamisesta ja talousjohtamisesta? 1 minuutti. Tänä vuonna olen saanut toimia sekä Tamkon hallituksen varapuheenjohtajana, jossa olen saanut olla vahvasti mukana taloushallinnollisissa toimissa sekä sitten muutenkin siinä toiminnan pyörittämisessä ja organisoimisessa, niin sieltä on tullut hyvin monipuolisesti ja vahvasti osaamista sekä sen lisäksi opiskelijakampanjan puheenjohtajana tänä vuonna toimiessa, niin sieltä on tullut myös sellaista erilaisen hallituksen johtamista, erilaisen yhdistyksen johtamiskokemusta sekä sitten myös todella haastavassa tilanteessa olevan yhdistyksen sekä talouden että kokonaisen muutenkin niin kuin toiminnan ymmärtämistä ja sitten ohjaamista tiettyyn suuntaan.
Mitä toivot puheenjohtajana hallituksen jäseniltä? Ja 1 minuutti tähänkin. Me niin lähtökohtaisesti toivon aina, että sillä omalla hallituksella ja tiimillä on sellainen avoin ilmapiiri, että ihmiset tuo niin kuin asioita ilmi ja on sellainen niin kuin tunnelma, että pystytään puhumaan asioista, vaikka ne olisi vaikeitakin. Ja odotan niin kuin ihmisiltä sellaista niin kuin vastavuoroisuutta ja sitä niin kuin uskallusta tuoda niitä asioita. Toivon myös, että sovituista asioista pidetään niin kuin kiinni, tai mikäli ei pystytä pitämään kiinni, niin sitten sen avoimuuden kautta pystytään myös tuomaan niitä tilanteita, että kun ei pystytä välttämättä, niin voidaan sitten ilmaista se. Niin semmoinen luottamus ja vastavuoroisuus. Kiitos. Mitkä asiat aiheuttavat sinulle stressiä ja miten sä toimit paineen alla? 1 minuutti. Ehkä sellaiset niinku uudet tuntemattomat tilanteet, mihin ei voi niinku valmistautua, kuten tällaiset paneelit, niin aiheuttaa stressiä. Ja toki sit myös niinku, yleisesti niinku haastavat tilanteet vaikka niinku ihmisten kanssa. Mutta kyllä minä koen, että minulla on ehkä niinku entisestä elämästä asiakaspalvelutyössäkin syntynyt semmoinen niinku vahva paineensietokyky ja semmoinen, että osaa niinku, ehkä välillä niinku irrottaa itsensä niistä asioista ja ulkoistaa vähän niinku siitä stressistä ja saada niinku, saa pidettyä helposti kuitenkin pään kylmänä ja silleen jotenkin asiat järjestyksessä ja puhuminen auttaa tosi paljon. Could you describe your language skills? 1 minute. Yes. In English, our board is this year in the first time in also Finnish and English, so I've gotten to speak a lot of English this year, so I feel like the multi-language skills like speaking English and Finnish are quite good for me, and I speak quite well in English, but then like Swedish is not so strong. I've been learning it this year a lot, and I'm at the moment learning also, but it's not my strong suit, but learning, and I'm slowly getting there. Okej. Du är samhällsordförande och du är på samhällsevenemang. Kan du presentera dig själv? Ja, jag heter Helena. Jag är från Tammerfors. Ja, jag talar inte more Swedish. Kiitos Helena. Se oli viimeinen kysymys. Ja seuraavaksi meillä on Laura. Mikä on mielestäsi Samokin kaikista tärkein tehtävä? 1 minuutti. Kiitos. No, totta kai Samokin tärkein tehtävä on se valtakunnallinen edunvalvominen opiskelijoille, koska ilman liittoa meidän ääntä ei todennäköisesti kuultaisi kauhean hyvin valtakunnallisesti. Ja kenellä meistä on aikaa opputoimijoina käydä tapaamassa vielä poliittisia päättäjiä sen lisäksi, että me tehdään sit paikallista vaikuttamista. Nyt voi vaikka nostaa käden ylös, koska mä tiedän, että meillä ei ole ketään 10-henkisessä hallituksessa. Hei, te voitte sieltä ruveta tekemään sitä, kun nostitte käden. Mutta siis tosiaan
se, että meillä on oikeasti ihmisiä, jotka keskittyy siihen, että he käy loppaamassa opiskelijoiden asioita, AMK-opiskelijoiden asioita tuonne päättäjille. Mä unohdin katsoa kellottajaa. Se ei ehkä haittaa. Mutta niin, se on se edunvalvonta. Kiitos. Mä panen toiselle puolelle Mitä toivot varapuheenjohtajana puheenjohtajalta? Ja tässä on myös 1 minuutti. No, toivon puheenjohtajalta varapuheenjohtajana sitä, että pystytään tukea toisiamme mahdollisimman hyvin ja olla sellainen aisapari, joka tavallaan yhdessä pystyy selviytymään kaikesta mahdollisesta niin positiivisesta kuin sitten haasteistakin. Ja että pystyttäisiin tekemään sitä vaikuttamistyötä sillain, niin kuin totta kai tiiminä niin kuin muutenkin, mutta se, että siinä on se tuki ja turva niin molemmin puolin, että minä pystyn tukemaan häntä, mutta että hän sitten myös tukee minua omissa toimissani, mikä ei sieltä sitten osuukaan vastuualueeksi. Niin se olisi ehkä se kaikkein suurin, mitä sieltä toivon. Ja totta kai toivon, että sieltä tulee hyvää johtamista myös minulle kuin hallituksen jäsenillekin. Kiitos. Tähän liittyen vähän, mitkä asiat aiheuttaa sinulle stressiä ja miten toimit paineen alla? Ensinnäkin mulle aiheuttaa stressiä se, että mä tiedän, että siellä tikittää kellottajallakin käännyttää ihan vaan sen takia. Stressiä aiheuttaa kiire jossain määrin ja sitten semmoinen, että jos on tosi paljon asioita, mitkä pitäisi tehdä ja saada valmiiksi paineen alla. Ja sitten tietysti, jos joku tulee siihen hoputtamaan, että hei, että olisiko nyt tätä jo tätä dokumenttia, niin siitä tulee semmoinen stressi totta kai päälle. Mutta mä sanoisin, että mä siedän painetta aika hyvin. Mä oon ihan äärettömän rauhallinen. Mä saan joskus yksin semmoisia hepuvointikohtauksia, mutta ne myös auttaa siihen stressin sietoon tietyllä tapaa. Ja mä en myöskään pystyisi olla siis työstä jos mä en pystyisi sietämään painetta ja pysymään rauhallisena ja organisoimaan asioita siihen malliin, että kaikki asiat tulee tehtyä ja kaikki pystyy tekemään niitä omia hommiaan. Could you describe your language skills in 1 minute? Yes, I can. Suomi on äidinkieli, puhun sitä oikein hyvin. And in English I can speak quite a lot. We have had several times in our board international students, and as we do have now, and you're going to meet him tomorrow. So yeah, I think my English is pretty good. På svenska min fackterminologi är lite dålig, men jag kan prata som den där daglig diskussion ganska bra. I also speak some other languages a bit. I understand some German and Italian and stuff, so I think I'm good on the language from here. Okej. Du är Samoks vice ordförande och du har på Samoks evenemang. Kan du presentera dig själv? Goddag, jag är Laura Laakso och jag är Samoks vice ordförande. Oliko tässä enemmän aikaa? Minuutti. Okej. Som jag sa, min fackterminologi är ganska dåligt, så jag kanske säger inte mer just nu. Kiitos Laura. Siinä oli sinun kysymys. Siinä, tervetuloa. Okay. Ja seuraavaksi meillä on Jimi. Jos lähdetään liikkeelle heti tässä kuulossa, niin mikä on mielestäsi Samokin kaikista tärkein tehtävä? 1 minuutti. Joo, mun mielestä Samokin tärkein tehtävä on ennen kaikkea se valtakunnallinen edunvalvonta, mutta todennäköisesti kuulkaa vastaukseni jo muutaman kerran tässä aikaisemminkin. Se on mun mielestä Samokin perustehtävä. Opiskelijakunnat pystyy hoitamaan tosi hyvin jäsenistönsä lähellä sitä tapahtumatoimintaa ja kaikkea muuta sellaista, mikä toimii lähempänä opiskelijoita.
Mutta se, mihin niin kuin, näillä opiskelijakunnilla ei ole ihan niin paljon aikaa, on sen datan keräämiseen, sitten tuolla Arkadianmäellä ihmisten kanssa jutteluun, ja se on varmaan sitten siitä. Mitä toivot varapuheenjohtajana puheenjohtajalta? Ja 1 minuutti. Varapuheenjohtajana toimisin puheenjohtajalla semmoista samankaltaista sovittelijatyyliä kuin itselläkin on, että tykkään tosi paljon pompotella erilaisia ajatuksia ja aiheita, mikäli niille aikaa on, mutta myös semmoista niin kuin vahvaa visiota siitä, että mihin ollaan menossa, semmoista tietynlaista kopinottamiskykyä, että jos vaikka tässä tilanteessa tapahtuisi joku semmoinen tapahtumaan suoritusta haittaavia asioita, niin hän pystyy ottamaan niistä koppia tai delegoimaan se sitten jollekin muualle. Mutta myös sellaista kykyä hoitaa ja pitää huolta itsestänsä, että puheenjohtajilla on aika paha tapa ottaa itselleen vähän liikaa, ja se rajaaminen on aika haastavaa välillä, että missä kohtaa menee se, että pystyy delegoimaan se jollekin toiselle, pystyy antamaan toiselle vähän enemmän niin kuin, valtaa siinä, miten se niin kuin suoritetaan, ja sitten mikä tavallaan on se riittävää, ja pystyy luottamaan sen toisen vision, vaikka itsellä olisi hieman eriäväinen, koska ei vaan pysty olemaan mukana ihan kaikessa. No, minkälaiset asiat aiheuttaa sinulle stressiä ja miten sä toimit paineen alla? 1 minuutti. Mulle stressiä aiheuttaa sellaiset epäselvyydet. Jos on vaikka tulossa joku tapahtuma ja sitten siinä on sellaista, että ei ole täyttä varmuutta, että onko se hoidossa, onko joku sen hoitanut, millä tasolla se on. Mä en tykkää semmoisista yllätyksistä. Sitten myös semmoinen, että on sellainen niin kuin viime tingan juttuja, että tietää jo tässä vaiheessa, että niin kuin nämä päätökset, mitä tässä on nyt tehty, niin nämä on semmoisia, mitä me joudutaan korjaamaan myöhemmin. Ei tehty niin kuin käydä sitä asiaa niin loppuun asti. Miten mä paineen alla toimin, niin mä kestän aika hyvin painetta, mutta sitten musta muuttuu huomattavasti vähemmän vitsikkäämpi ja iloisempi. Mä menen aika vakavaksi ja semmoiseen tietynlaiseen suoritusmoodiin, jossa mä lopetan syömisen ja nukkumisen, ja sen jälkeen mä niin kuin myöhemmin sitten niin kuin palaudun siitä, että varmaan hallituslaiset pystyy näitä asioita allekirjoittelemaan. Vapun aikana oli aika myrtsiä välillä ja semmoista asiapitoista toimintaa. Could you describe your language skills? You have 1 minute. Yeah, I know I can hold conversations in English. That's no problem for me. The most high-flying subject, I think I need to rehearse some words and things like that. Men in svenska, jag kan tala med ett 10 år gamla barn. Jag har praktiserat svenska den här åren på våra Vamok Office med henne. Men jag måste göra vår jobb det. Tack. Du är Samoks viceordförande och du har på Samoks evenemang. Kan du presentera dig själv? Hejsan alla, jag är Jimmy Oos, jag är Samok vice-president eller board member. And I'm 24 år gammal och jag bor i Vasa. Jag hoppas jag bor i Helsinki nästa åren. Jag gillar att diskutera med människorna om politisk och topics från skolan. Kiitos Jimi, tässä oli sun kysymys. Kiitos kaikille. Oi, iso kiitos. Mahdollisimman keskelle. Tarkat ohjeet tykkää. Seuraavaksi Suvi. Lähdetään liikkeelle. Mikä on mielestäsi Samokin kaikista tärkein tehtävä? 1 minuutti. Mielestäni Samokin tärkein tehtävä on vastata opiskelijoiden edunvalvonnasta.
Samokilla on paljon tärkeitä tehtäviä, mutta mun mielestä sen pitäisi koko ajan olla se tärkein kärki, mistä pidetään huolta. Ja vaikka en nyt halua sanoa, että mikään muu ei ole yhtä tärkeää, mutta kuitenkin se on se liiton tehtävä. Kiitos. Mitä toivot varapuheenjohtajana puheenjohtajalta? 1 minuutti. Puheenjohtajalta toivon avointa kommunikointiväylää molempiin suuntiin, että pysytään koko ajan molemmat perillä siitä, missä mennään. Pystytään oikeasti sanomaan toisillemme asioita silloin, kun asiat on. Toivon myös semmoista tukea ja turvaa itselleni ja toivon, että hän myös pystyy ottamaan minun tukeni ja turvan vastaan. Toivon myös puheenjohtajalta semmoista reilua, rehtiä johtamistyyliä, jossa kaikilla hallituslaisilla on myös mukava olla. No, millaiset asiat aiheuttaa sulle stressiä ja miten toimit paineen alla? 1 minuutti. Mulle stressiä aiheuttaa se, jos aikataulut ei pysy paikallaan. Kiitos meidän hovikuskille, joka on välillä aina vähän myöhässä aikataulusta ja saat hieman repiin hiuksiani. Mutta joo, yleisesti ottaen en ole mikään hirveä stressaaja, mutta jos mä luon aikataulun päässäni ja siinä ei pitäydytä, kun en sitä kerro kellekään, niin se vähän stressaa. Mutta muuten en ole yleisesti ottaen mikään kauhean stressaaja. Niin otan kaiken kyllä vastaan aika rauhallisesti ja tosi järkeilevästi. Oliko se joku toinen kysymys myös? Stressi ja miten toimii paineen alla? Niin kuin sanoin jo, niin rauhallisesti mennään asia kerrallaan, jos tuntuu, että on niin tosi iso vuori siinä edessä. Et otetaan ihan keskustellaan, mietitään mikä on oikeasti järkevintä, koska semmoisesta panikoimisesta ei ole suurin todistetusti mitään hyötyä. Could you describe your language skills? 1 minute. Förlåt, jag talar inte svenska, but I do speak English on a very good level. I did my study abroad in England, and I'm very confident when I speak English. Although my wording choices are not the smartest sometimes, but I can come up with the words pretty quickly. I can have good conversations, and my language skills in English are jättebra. Suomen kieli on sitten äidinkieli, se sujuu kun se sujuu, jos se ei suju, niin korvataan sitä vaikka englannin kielellä. Tack så mycket. Du är Samoks viceordförande och du är på Samoks egen man. Kan du presentera dig själv? Hej då, jag är Suvi, jag är 24 år, jag bor i Björnborg och jag går på Satakunta yrkeshögskolan. No, I don't. I graduated. I'm sorry. Och jag lever in Björnborg centrum. Och jag tycker om katter. Och min favoritkolor är lila. Och jag äter pasta. Och jag talar fint svenska. Kiitos Suvi. Tässä oli sun kysymykset. I'll go in the front. Is it good like this? So next, Theo. In your view, what is Samok's most important task? 1 minute. I think it doesn't come as a surprise to anyone to say that the most important thing that Samok does is advocacy. Everything starts with advocacy, everything ends with advocacy. If people are not aware of what happened, if people are not aware of if you're not aware of your rights, if you're not aware of what happens, you cannot do anything, cannot change anything. And yeah, I believe that, as I like to say, everything starts with communication, and when communication ends, violence starts, and advocacy plays a huge role in that. We must be aware of what's happening. Samok must make it like available for everyone what's happening, whether it's like
international students finish the housing crisis or healthcare crisis or anything that Microsoft is cutting off. But yeah, advocacy. As a board member, what do you hope from the president? I would say that a president must be someone who empowers its board members. At first, because he's kind of the how could I say it in English properly? It's like the head figure of the association. So at the end of the day, if something goes wrong or if something doesn't go as properly, they're not going to blame board members. They're going to blame the president, sadly. So I think a president must empower people, so that their board members can take accountability of things. I think a president must also be very somewhat calm, collected, someone who knows that we can rely on, and also someone. President is also someone who's not afraid of failing, and someone who is able to stand up from those failures, and someone who is able to make the most out of it. Because we're gonna fail. It's human nature to fail. What is important is how you get back from it, and I think it's the role of the president to be this kind of federalization central role in a board. What causes you stress and how do you act under pressure? Like in general? There's a lot of things that causes me stress. That's why I have anxiolytics with me. No, but jokes aside, I'm a person that is prone to stress by nature. I've always been. It can be anything, a change of plan, something that doesn't go as well, or I feel like I'm not heard or anything at all. And I think it's natural to be stressed in situations. For example, in Samok, it's normal to be stressed because you have such responsibilities on your shoulder that you're bound to be stressed by something. And the way I handle stress, it's going to be very basic, but by spending time with my cat at home, by spending time with my partner. One thing I love to do, which is kind of nerdy, but hey, I don't have those for nothing, it's to play Elden Ring. I just put everything on the side and I play Elden Ring for an hour and I kill myself at trying to beat Radan for an hour. I fail, I try again, I fail, I try again. But what helps me the most with stress is just you focus on something for an hour and a half, how long you need to just completely clear your mind and then you go for it. But stress is normal and I'm not scared of it. Could you describe your language skills in 1 minute? Which language are we talking about? French, English, German, Italian, or Spanish? No, as an immigrant, obviously, the one thing I can improve is my languages. It's something I've done my entire life. I'm French, so my first language is French, then I studied English, now it's almost like my second language. I have German that I studied for 8 years, then there's Spanish, then there's Italian, then there's Finnish, koska minä puhun suomea, mutta en ole todella hyvin, mutta joka päivä minä harjoitelen suomea. There is also other languages I picked up. I would say that overall, they're pretty good. There is one thing I flaunt about myself is my language skills. Again, it comes back to the fact that I believe communication is important. And as an immigrant myself, there is nothing that makes me happier to be able to speak in my own language with people. And that is also why I've learned so many languages, because if I meet someone, I want them to be able, they can speak almost if they were at home with me. And that's something that matters to me. Kiitos. Olet Samokin hallituksen jäsen ja olet tapahtumassa, Samokin tapahtumassa. Kertoisitko, kuka olet? Moi kaikille, minä olen. So just to confirm, because again my Finnish still have my Finnish. Who I am, I'm at a Samok event and I need to introduce myself. Woohoo! Let's go Finnish. Do I need to answer in Finnish or in English? Finnish. Moi kaikille, minä olen Toblomen, olen Helgan varapuheenjohtaja ja anteeksi, Nohainmal. Moi kaikille, olen Toblomen, minä olen Samokin hallituksen jäseni ja anteeksi, että minä en puhu suomea todella hyvin, mutta mulla on hyvä, koska minä olen täällä kun kaikille. Ja se on vaikea, no ei on vaikea, on tärkeä on hyvä word. Joo. Se on mun äidinkieli. Thank you so much. These were your questions.
Julia ei ole nyt valmiina. Istu niin lähellä jalkaa. Selvä. Seuraavana Senja. Mikä on mielestäsi Samokin kaikista tärkein tehtävä? 1 minuutti. Kiitos. No totta kai opiskelijoiden edunvalvonta, se on ehdottomasti se tärkein, se, että Samok tekee niin tärkeää työtä, kun valvoo opiskelijoiden etuja, koulutuksen laatua ja lobbaa opiskelijoiden asioita päättäjille, niin se on ehdottomasti kaikkein tärkeintä. Näen sen hyvin arvostettavana työnä ja sellaisen, jota pitää myös jatkaa ja kehittää jatkuvasti, koska koulutus muuttuu ja opiskelijoiden, ainakin tällä hetkellä, niin opiskelijoiden edut vaativat tällä hetkellä sitä etujen ajamista ja se on jatkuvaa työtä. Mitä toivot hallituksen jäsenenä puheenjohtajalta? 1 minuutti. Hyvä kysymys. Ehdottomasti sellaista avoimuutta ja sellaista, että ei ole sellaista, että huudellaan sieltä ylhäältä alaspäin käskyjä, vaan se on aidosti ryhmätyötä, johon otetaan myös hallitus mukaan ja se keskustelu henki siinä säilyy sellaisena, että jokaisella on mukava olla ja kokee pystyvänsä olemaan oma itsensä. Myöskin sellainen, että puheenjohtajalle pystyy aina mennä keskustelemaan, mikä ikinä voi mieltäkään painaa, sellainen helposti lähestyttävä henkilö, kenelle uskaltaa oikeasti kertoa asioita. Mitkä asiat aiheuttavat sulle stressiä ja miten sä toimit paineen alla? 1 minuutti. Totta kai luonnollisesti monet asiat stressaavat, mutta ehkä se tärkein on siinä, että miten sen stressin pystyy käsittelemään. Itse ainakin paineen alla olen tottunut työskentelemään ja tämäkin on sellainen tilanne, missä olen hyvin paineen alla, mutta hyvin ja koen ainakin itse paineen alla, että se tilanne pitää purkaa tietyssä mielessä pienempiin osiin ja myöskin ajatella, että mikä on pahin asia, mitä voi tapahtua, tulla siihen tulokseen, että kukaan ei kuole, mitään pahaa ei tapahdu, vaikka aina ei menisi ihan täydellisesti ja yrittää siitä selviytyä niillä ajatuksilla. Would you describe your language skills? 1 minute. Yes, I am an almost native English speaker, so my English skills are very good. Unfortunately, Swedish is not that great, but English is great, and I obviously speak Finnish as my native language as well. Okej. Du Samoks styrelsemedlem och du på Samoks evenemang. Kan du presentera dig själv? Min svenska är inte så bra, kan jag ha frågor på finska? Eli sä oot Samokin tapahtumassa, sä olet hallituksen jäsen, voisitko esitellä itsesi? Niin mahtavaa nyt. Tosiaan hei, olen Senja Suntola, Samokin hallituksen jäsen tänä vuonna ja toimin koulutuspoliittisena vastaavana sekä KV-vastaavana ja tästä on tulossa huikea vuosi ja olen tekemässä tärkeitä asioita. Kiitos Senja. Tässä oli sun kysymykset. Kuulenko Juuli sanoa tuohon suuntaan? Se on kyllä Juuli, kehutkin kuuluu. Upeaa työtä. Haluaisin lähelle. Mä otan näistä keskipaikoista. Se on vaikea valinta. Tää on hyvä. Seuraavana Annu. Mikä on mielestäsi Samokin kaikista tärkein tehtävä? 1 minuutti.
Ehdottomasti Samokin tärkein tehtävä on tämä valtakunnallinen edunvalvonta, koska meillä opiskelijakunnilla ei ole mahdollisuutta lähteä ihan samalla mittakaavalla tekemään sitä edunvalvontaa. Me on tosi hyvin siinä paikallisessa edunvalvonnan tekemisessä, koska me ollaan omien korkeakoulumme asiantuntijoita ja tuodaan sitä viestiä sen Samokin suuntaan. Ja toivon, että Samokilla on ne kyvyt ja taidot päästä tekemään sitä vaikuttamista suoraan sinne ministeriöön. Mitä toivot hallituksen jäsenenä puheenjohtajalta? 1 minuutti. Mä toivon semmoista jämptiä johtajuutta, että on semmoiset tiukat rajat. Mä itsekin aika semmoinen jämpti ihminen, että haluan, että on sellaiset tarkat rajat, mutta mä toivon myös, että meille annetaan tilaa tehdä omat onnistumisemme ja mahdollisesti myös omat virheemme, että annetaan tilaa kasvaa, eikä sitten kuitenkaan takerruta liikaa siihen mikromanageroimiseen tai mihinkään muuhun tämmöiseen. Eli summattuna tiukat rajat, lempeätä johtamista ja tilaa kasvaa. No, millaiset asiat aiheuttaa sinulle stressiä ja miten toimit paineen alla? 1 minuutti. No, paineen alla toimimisesta mä oon siis ollut töissä 5 vuotta ABC:llä sekä opiskelijakunnassa, että ne on ikinä ei tiedä oikeastaan mitä huominen tuo tullessaan tai milloin saattaa työtehtävät vaihtua lennosta, niin mä oon hyvä siinä ja koen, että pieni paine ajaa mua myös toimimaan paremmin. Stressiä minulle saattaa aiheuttaa se, että mä oon epävarmuus siitä, että jos mä en tiedä mitä tapahtuu, mutta toisaalta se myös ajaa mua sitten tekemään taustatyöt kaikesta omista valmiiksi. Että mä tykkään esimerkiksi aina jos mä tuun jonnekin, niin mä katson kaikki parkkipaikat ja ovet ja kaikki tämmöiset valmiina, että se helpottaa mua, että mä pystyn myös elämään sen epätietoisuuden kanssa. Would you describe your language skills? You have 1 minute. I think my English skills are very good. Janka has worked internationally for 3 years. We have had at least 1 board member each year, and our council is as well international. My Swedish skills I understand, but I haven't used that for a long time, so I'm not that good at it, but I understand most of it, and if I get selected, I will practice more Swedish, and Finnish is my mother one, whatever, äidinkieli. I speak good English and Finnish. Tack. Du är Samoks styrelsemedlem och du är på Samoks evenemang. Kan du presentera dig själv? Jag heter Annu och jag kommer från Jyväskylä. Jag studerar information and communication technology and jag tycker om katter. So siis ruotsin kielen taitoni on tosiaan tällä tasolla, että tähän pystyn. Ja kysymyksen alku meni kyllä ihan täysin ohitse, mutta päättelin, että piti esitellä itseni. Kiitos Annu. Tässä oli sun kysymykset. En mä kauas kerennyt. No niin, kun nämä Maks on ykkös. Joo, se on aivan. Löysin oman paikkani takaisin. Joo, ei kysy muuten tästä pääset maailmaa. Taidon. No. Mä en usko sitä.
Ei mahdollista. Ihanaa, kaikki on päässyt takaisin paikalle. Meillä on aikaa yhdelle yleisökysymykseen. So we have one question from the audience. No niin, kysymys kuuluu näin. Jos saisit tavata nyt yhden ministerin, kenet valitsisit ja miksi? Pääministeriä ei saa valita. If you could meet one minister right now, who would you choose and why? You can choose the prime minister. Otetaan tähänkin 1 minuutti. So we have 1 minute. Who was the last one to start? I was the last one. Yes, that's me. Should be me. That is a very good question. On a personal level, I would say the Minister of Culture, because it's something that is very interesting, and I think the art studies are really impacted by culture in some way or another. Otherwise, I would probably say the Minister of Education. I think that's a pretty basic answer, but that is also an important one because obviously, like, you know, we're impacted by it. Yeah, I would say probably I think the official title in Finland is Minister of Youth and Education, something like this. I'm not sure of the exact. Anyway, you get what I mean by that. Sorry, sorry about that. But yeah, Minister of Education, for obvious reasons, that we are students, and he is the one that can impact us in a way the most. And yeah, hopefully maybe the president as well. That would be cool. He speaks French, by the way. I spoke French with him. Mä menen vähän tämmöisellä aika varmalla vastauksella toi opetus- ja kulttuuriministeri, koska hän on ehkä semmoinen, johon pystyy suoraan vaikuttamaan näihin opiskelijoiden asioihin ja ehkä sieltä kautta saisi semmoisen hyvän käsityksen, kun ei ole muita ministeriöitä vielä tavannut, niin aloittaisi sieltä semmoisesta varmasta vaihtoehdosta. Kyllä, jatkan tähän samaan, että opetus- ja kulttuuriministeri, että kyllä sieltä löytyy ehkä niin kuin, varsinkin näin niin kuin alkuun, niin sieltä löytyy ehkä jollain tasolla sitä ymmärrystä ja ei tarvitse lähteä ihan kaikesta niin kuin, aivan nollasta ja pystyy saamaan just nimenomaan niitä tärkeitä asioita eteenpäin ja sitten siitä on hyvä jatkaa. No, mä otan kyllä ehkä nyt tämmöisen opetusministeri, jos nyt loppaamistapaamisista puhutaan, niin kyllä se oli se ensimmäinen valinta, se opetus- ja kulttuuriministeri. Sieltä hänen kanssa voisi puhua siitä opiskelijoiden toimeentulosta ja sitten ihan nyt kaikesta, mikä opiskelu liittyy. Täällä jotain tässä puhuu semmoinen napsa, anteeksi. Niin pystyy puhua sitten myös esimerkiksi opiskelija-asumisesta ja kaikesta muustakin koulutuksen arvostuksesta ja AMK-kentästä laajemmin ja korkeakoulujen mahdollisesta.